tänne päin. Sardanin tuotteet ovat juuri oikeanlaisia laatutietoisille naisille. Minäkin olen voidellut ylävartanin tällä Sardanin kosteusvoiteella. Nuhkaiskaapa. Eikö olekin hyvän tuoksuista? Kyllä. Ottakaa siitä vähän käteen ja kokeilkaa. Laittakaa sitä iholle. Ihosta tulee kimmoisa ja kosteustasapaino on juuri oikeanlainen. Kiitos Sardanin kosteusvoiteen kliinisesti testattujen pH-arvojen. No niin, siitä vähän rohkeasti lisää. Voitte kokeilla sitä vaikka minun käteeni. Kuten huomaatte, se levittyy tasaisesti ja imeytyy salaman nopeasti. Niin. Tässä olisi sitten täydellinen kasvonpuhdistussetti ja yövuodekaupan päälle. Olkaa hyvät. Joo, ja näitä samoja tuotteita käytetään tuolla Chardin Day Spaassa. Se sijaitsee majatalo Amandassa. Täältä löytyy kortteja. Olkaa hyvä rouvat, siellä on osoite. Sähän oot ihan hullu. Onko saa näitä purkkeja lisää? No ei oo kohta enää. Kiitos sun stripparishow. Sä voisit kiittää antamalla mulle anteeksi. Pistetään harkintaan. Oi, oi, miten kaunis neiti. Tässä olisi oivaa tuotetta teidän kauniille hipiällenne. Huomaatko, miten hyvin se imeytyy? Niin kuin mä sanoin, niin nämä Chardinin voiteet sopivat myös miehen iholle. No niin. Kiitoksia oikein paljon ja rentouttavia hetkiä Chardinin tuotteiden parissa. Kaikki meni. Mitä mä sanoin? Valitettavasti meidän myyntiaika alkaa olla lopuillaan. Mutta näitä tuotteita voi ostaa vielä Chardin Day Spaasta. Paitsi tätä herrasmiestä. Se ei ole myytävänä. Voiskaan tämä herrasmies mitenkään saada anteeksi, että meni ja kutsukaa tarinan Suomeen. Pannaan sitten sitä paitaa päällä. Mä teen täällä myyntityötä. Joo, mutta täällä se pitää tehdä pukeutuneena. Totta kai. Mä haen sun paidan. Sunko idä tää strippisovolle? Tää oli kuule ihan mun idea. Sun on silti paras laittaa pillit pussiin ja häipy. Kyllä sitä nyt ollaan niin kovaa jätkää. Okei. Uniformut ja pamput ja kaikki. Luuletteko te olevan jotain poliiseja? Ei! Ossi! Saat anteeksi.